kaksikanavainen systeemi. Molemmat lähettimet äänittää siltä varalta, että yhteys katkee. Ja ne äänittää vielä pakahtena raitana, eli sinne tulee safe channel, joka on siis hiljaisempi. Eli ei mene säräille, vaikka tulisi kovempikin huudahdus. Siellä sattui vähän hämminkikin jossain vaiheessa. Joissain peleissä vähän hämminkiä. Siellä oli uusi semmoinen systeemi, semmoinen vihellyssysteemi, että tuomari aina stoppasi kelloa siitä vihellyksellä, niin sit se vähän sekoitti siellä. Mutta kyllä se sitten loppuun kohden sitten meni ihan voitteettomasti, mutta ChatGPT, se on ollut noin tasan vuosi sitten. Ja sit se vaan muutti mun koko elämän. Siis silleen, että sen jälkeen mä sain semmoisen kollegan. Mä kävin siinä jotain 4 muutakin kurssia. Just yksi keskittyi tosi paljon siihen tekoälyn kollegiaalisuuteen. Ja sitten mä aloin sen jälkeen käyttää sitä. Ja mun eka tavoite oli sellainen, että nyt mä pistän mun firman oikeasti rullaan. Ulkomaan meininkeihin mukaan. Mä olin miettinyt, mitkä ne baarit. Mä olin molemmilla keikoilla. Dark Side Club oli ensimmäinen. Ja sitten oli tää legendaarinen Wallet Hearts.